miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal. Viimeisen päälle tuli pakkailtua, eli palapelejä vähän pelattuna taas, niin mahtuu kaikki tavarat kyytiin sinne. Nyt ei ole ihan hirveästi rengasta, niin ei tarvii miettiä sitä, että tuonne mahtuu aika helposti kaikki nyt, kun yleensä on mennyt paljon enemmällä renkailla, kun nyt tilas suoraan sinne paikan päälle. Tommosella setillä sitten lähdetään liikenteeseen. Vielä pitäisi auto laittaa kyytiin, niin tuo romuutosta vielä kyytiin ja sitten tännekin on sähkövarusteita ja varaosia pakkailtu kyytiin, niin vähän kypäärätä ja pressua ja tuolia ja muuta, niin pitäisi nyt ainakin aika hyvin olla kaikki mukana. Toivottavasti ainakin. Niin, vielä olisi tuo kyytiin ja sit pääsis lähtemään. Rupailee hommat valmiina, pitää lähteä pikkuhiljaa sitten. Saa auto. Yllättävän helposti meni tohon trailerille nuo vehkeet. Jätiin vielä ilman puskuria, niin näyttää oikein pyssyltä tää kalusto tossa. Ja vehkeet kyyvissä ja täällä oli tämmöstä lähdössä mukaan. Mulla on täällä heti live päällä. No ei oikeesti. X-Fessat ja 1 transporteri, niin kyllähän näillä pärjää. Oikein lepaa. Vielä voisi olla 3 metriä. Se auto kun lähtiä sitten, niin chasing the horizon with you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like look no further, look no further. Look no further, it goes like hinnan väärin. Olet 140. Pitäis riittää, mutta kun mä muistin, että se on vähän hauska, niin musta että se on vähän halvempaa, että se on tuo viimeinen. Ja tää on 140. Jaa. Meillä tuli Ohnepikseli pitää liveä tahan. Selvä. Oi, varikkopyöritys. Joo, tässä rupee olemaan varikkokin kasassa. Ensin pitää syödä vähän ja nautiskella, koska noita
Pyörätäpä vähän niitä makkaroita. No, se on vähän. Onko ne ihan palaneet? Ei, anna olla vaan vielä toisintaan. Aivan takaisin. Sillä että aukeaa. Sitten on hyvä. Tää ottaa parikko touri kohta, kun rupeaa olemaan vähteleenä. Alkaa olemaan vehkeitä täällä. Mark. Ja palaa. Vieraileva tähti pistettiin kuvaamaan. Täällä saat pitsit pystyy. Täällä on portteri takana. Tää on tommonen tuttu tuote. Se odottaa. On muuten kulkupelitkin kunnossa, varikkokulkupelit. Ja meillä grilli laulaa totta kai. Täällä on varikkokaverit. Ruotsin pojat saa nähdä tuleeko ne puolen pojat ollenkaan. Äillä oli vetoautostakin hävinnyt laturi, mutta täällä alkaa vähitellen olla tätä jengiä. Oltetsat ja aristot meidän kanssa täällä. Tää on muuten aika kiva tuote tää. J-kaverit. Tuo muuten pitäisi laittaa kiinni tonne. Meillä tuo puskuri pitäisi laittaa kiinni. Juomatelinekin. Siinä on vaan nyt puhkakuppi, se on vähän väärä tuote. Oi vittu. Täällä olisi tommonen... No se ei oikein näe. No mutta se on TRD-työkaluvaunu kuitenkin. Ei oo Timko. Tää, joo, otetaan tuolta kanssa. Se on TRD. Ei, mä tein se ite. Toi aika mieleen toi grillipaikka tossa. Kaasugrilli kannattaa olla täällä viidakon keskellä. Saa noita ruokahommia. Mulla on täällä jääkaapista. Tai tässä oikeastaan monen muunkin jääkaapista, mutta mulla on tää lämpötila makselee aika hyvin. Vai tarkenna? 5 astetta. Tuo on sen verran hyvä, että tuo menee pakkasen puolelle yleensä yöllä niin pysyy ruuat onneksi kylmänä. Mut perus niin kylmälaukot ei maha oikein pitää kylmänä noita ruokia, niin tää on kyllä ollut 40 Clas Ohlsonilta ostin, niin ihan törkeä tuote. 3 vuotta palvelu ja aina menee pakkaselle ruuat. Pysyy kylmänä, niin se on hyvä tällä keskellä mettää niin pysyy nuo ryuät kunnossa niin sanotusti. Tässä täällä tapahtuu. Täälläkin on aika hyvät noin vehkeet, niin 3 astetta olisi. Ihan hyvin pysyy kylmänä. Miksi sä teet Joona näin hieno auto? Voit sä kertoa niinku katsojille, häh? Sä ajattelit tehdä, no se on ihan hyvä. Sähän voit tulla kertoa meille autosta vähän. Tää on aika hyvä. Niin no sulla on täällä tietenkin sehän kuuluu asiaan. Tässä taisi olla täällä kulmassa puskuri. Joo, pääsponsori. Pääsponsori. Miksei sulla iso logo tuossa kylässä? Asahi. Ei ne maksanut tarpeeksi. Ai ne ei maksanut. Pääsponsori, mutta ei maksanut tarpeeksi. Tää on vähän ilkeä se. Tää on ihan hyvän näköinen tuote. Tuli tosi hyvä. On tässä Beams-telete, JZ-asennus, Niin. Maalia ja... Mut toi Livery, mä tykkään sitä Liverystä kyllä tosi Livery paljon. onnistui kyllä aika hyvä. Ja tosiaan joo, JZ-telete, ei JZ-telete. Ei, älkää tehkö JZ-telete, vaan Beams-telete oli tehty. Se räjähti. No se nyt ymmärtääkin. Mutta Oppii vähän. no sen verran on pimeätä, mutta tommonen Japanin pojan pakosarja tuli tässä pari päivää sitten postissa Boltoniin ja vähän joutui hitsaamaan, että meni, mutta ei se varmaan mitään haittaa. Siellä se nyt istuu. Avaamaton moottori, nokat, pakosarja ahin, välijäähy. Kyllä. Siinä ne tehollisääjät. Tehollisääjät, sitten on vähän muuta jäähdytystä paranneltu ja konehuonetta siistitty ja on vähän jarruputkeja speksattu ja On vähän koitettu. tommoista hienoa tommoista. Tää on hyvä. Johtos on repoistettu käytännössä kokonaan. Niin Ei on. vaan oo. Ei täällä vaan oo. No siinä menee se pätkä tuolla takana, mutta sekin on pöntön takana piilossa. Niin, siis ei tuolla mitään johtajaa oo. Että tässä ei niinku oo. Kauhean työmaa ja se vaan näyttää vähän kivemmalta. No. Mutta Mulle vähän jää kuitenkin johtaa tonne konehuoneen. Sitten mulla on ihan näin hyvin saatu poistettua sitä. ja viitetty korisarja. Joo. Tämmöstä. Kyllä. Kaikki on koitettu vähän tehdä. Kyllä.
Meillä oli täällä jotain asiakkaita. En mä tiedä, onko ne on asiakkaita varsinaisesti, mutta Potentiaalisia semmoisia. kellohan on, mitä se on, 0:30 yöllä, mutta kyllä porukkaa tulee silti paikalle. Ymmärtäähän sen, että torstai kuitenkin vasta porukkaa tulee siellä alustavalot päälle. Jaa. Meillä tuli ohnepikseli pitää liveä tähän. Selvä, ei se mitään. Kuunnellaan huomenna vaikka sitten, että miltä tuo kuulostaa. Huuatetaan kilpaa tuolla. Huuatetaan kilpa. Mäkin huuatan varmaan sen 2 kertaa, kun mulla pyörähtää laakerit. Eikä pyörä. Kyllä ääni vähän. Pakoäänikin saa tohon. Lähdetään syöttää pakoäänikin saa otetaan. Tosta vallia vasten niin pikku kilpailuja. Mä en oikein tiedä mitä mä oon mieltä näistä sun rengasvalinnoista. No. Mä en jotenkin ehkä luota noihin vetareihin näin paljon, että mä en tiedä näkyykö tässä nyt yhtään mitään. Oota, mä vähän kirkkautta säädän tosta. Saanko mä kirkkaamaan? No en mä saa kirkkaamaan sitä. Laita valo. Kaveri meinas tämmöisellä renkaalla ajaa. Eikä siinä vielä mitään. Tää on kuitenkin 245, mutta hetkinen, siellä oli 265. Eikö tää ollut 265? On. Joo. Mut hei, siinä on kuitenkin diesel IS vetaarit. Niin, no eikö ne ollut 220? Kyllä, 220 vetaarit. Niin. No kyllähän ne kestää Totta kai ne tommosen renkaan. Ja iso perä. Kyllä, mutta meno on kyllä. Työntää kyllä varmaan noilla renkailla. Ainakin hetken. Siis se voi loppua yhtäkkiä. Siihen asti kun ne vetaarit on ehjät, niin kyllä ainakin työntöä pitäisi olla jo. Täytyy nautiskella ensin nuo katurenkaat, niin kerkee vähän ajaa. Se nyt oikeesti niin joo, aloittaa niillä ja sitten lauantaina vasta saneille. Huomenna vaan harjoitella. Otetaan ohjauskunta. Aina sulla jotain. Ei vaan kun en mä yhtään tiedä mitä tuntuu. Uusi angelikitti kaikki. No mutta mullakin on vähän kato se homma, että kun mulla on nuo kamperit erit mitä säädetty, tai kun niitä ei voi säätää. Niin. Toisella puolella on enemmän kuin toisella puolella. Pyöränkulmia ei ole säädetty. Ja alusta on muutenkin mitä on, niin saa nähdä, että mitä huomenna tapahtuu, mutta ei siinä mitään. Kyllä mä sanoisin, että hieno on vehkeet kyllä. Hieno on vehkeet. Siis hienot vehkeet on kyllä. Vielä on tyytyväinen. Tuli hyvät tarratuliin. Tuli aika hyvät. Kerkeskin vielä tulla. Eikö ne tullut toissa päivänä? Joo. Toissa päivänä tuli. Vielä about vuorokausi sitten mä olin teppaamassa keskellä yötähän se meni. Niin, maali oli sunnuntaina pinnassa. Ja... Niin sunnuntai-aamuna kävin auton maaluksessa. Tarraa pistin tossa. Tarraa tuli niin eilen tuli tarrat periaatteessa tuon kylkeen. Että... Se voi olla sitten kun noita lähtee repimään, niin sieltä voi tulla maali pois. Ei. Mutta ei niitä tarvii repiä, kun on hyvä. Ei tarvitse. Niin, miksipä niitä repii? Me vähän koitin speksailla. Me 2 uunitettiin se ennen kuin se otettiin pois sieltä. Joo. Siinä ei välttämättä lähellä maalit mukaan, niin ottaa teipit pois. Niin, että se on oikeesti kuivunut kunnolla. Sehän siinä oli riskillä. Mikä live sulla on päällä siellä? Mulla vaan kato toimii tuo IP, niin mulla toimii oikein toi Osmo-sovellus. No niin, kun voidaan tuohon lykätä kiinni talleena, niin se seurailee sitten tuolta. Mulla ei seuraile. Sen takia tää on vähän ankeeta tää kuva. Kyllä mä joskus koitan parantaa kuvauskalustoa vielä. Ei suoraan ensi kerralla ole niin kunnon kameraa ei paljon. Joo, kyllä mä... Ei lähetä mihinkään tällaiseen settiin, vaan ihan kunnon settiin. Ei, mä ajattelin, että mä ostan ihan kunnon kameran, mutta mä en nyt kerennyt tähän Matsureille vielä ainakaan hommaamaan mitään hyviä vehkeitä. Mutta tarkoitus olisi hommata sitten hyvät vehkeet jossain vaiheessa. Tää nyt rupea... Kyllähän tää on ihan hauskaa tää kuvaileminen, ei siinä mitään. Tarkoitus on tehdä lisää kontsaa. Kello 1:30 yöllä ja... Otatpa siitä pari kourallista. Tänne tuli jotain höntsäporukoitakin ajamaan, niin 1:30 aikaa yöllä. Täällä on ihan täys meininki vielä päällä, mutta ihan täys meininki vielä. Porukkaa varmaan tulee tänä iltana. Täällä jengi viihtyy täällä. Hei, missä pöytä? Äijä istu pöydän päälle muuten. Mä vittu menisin näyttää, että missä meidän pöytä on. Sori, pitääkö siirtyä? No ei sitä, se on vaan tori iso penkki, mutta rupeaa aamu ole selätetty pikkuhiljaa. Tää rupeaa aamu ole selätetty pikkuhiljaa tässä. Ja tästä se nyt sitten niin vehkeitä niin valmistelee ajokuntoon ja pitäis käydä katsastaa kalusto ja ajoaika alkaa tossa 20 minuutin päästä. Niin pääsis vähän testailemaan sitten, että mitä tapahtuu ja siinä ne oottelee ne laitteista. Ajatellut vielä lähteä tonne katsastamaan, kun on aika monen jono tossa katsastuspaikalle, niin se hetken oottelee ja purkaa autosta tavaroita vielä, kun tuolla kyyvissä on vielä. Täällä on vielä rompetta kyyvissä. Täytyy tyhjentää tältä kaikki romu pois muutenkin, niin pääsee sitten veteilemään suoraan. Tietokonetta ja varaosia on vielä kyyvissä. Täytyy ruveta valmistelemaan ja vasta kohta kokeilla.
Aluspaine ei vissiin ollut hyvä Ei vissiin ollut, joo. Tai ihan jonkun verran pompottaa vielä. Jep. Mulla ei pysy lähtsä päässä.
Ei jumalauta. Mut miten voi olla antamatta limittäriä? Ei voi. Ei voi.
huomenta. On lauantai-aamu ja vissiin eilen juhlittua. Aika myöhään täällä. Täällä näin sitten. Ja... Jaha. Ainakin väsymyksistä päätellen täällä tuli juhlittua eilen jonkun. Jaa, täällähän on konehuoneessa kaiken näköistä. Mitäs tää? Jaa. Täällä on tämmösiä näin. Joo. Vissiin jonkin sortin juhlintaa ollut, mutta joo, se olisi lauantai-aamu ja sitten tarjotus renkaat vaihtaa tuonne ja tuonne eteenkin, koska on täällä vähän huono kuntoiset. Tämän hetkistä renkaat, missä se on tossakin on vähän pahaksi päässyt. Olisi tarkoitus vaihtaa. Suihkussa käy ja sitten lähtee ajamaan ja vetämään ja kattelee vähän muittenkin ajoja. Siinähän se taas koko päivä menee. Sitten illasta taas jotain hengailuhommia, mutta käydään nyt kahtelemassa muiden ajoja ja käy vähän itse ajamassa välillä. Tommonen plääni olisi tänään. Illasta sitten varmaan isoa juhlintaa tiedossa. Verran on täällä vähän vaikea kuvata, kun täällä tuulee aika paljon aina täällä. Sen verran aukeaa tää alue.
Näytti vaan tälleen. Merkkejä tuli. Ai että, vittu tuli höllivä toi loppu kyllä. No niin. Joo, elikkä nyt on pikkusen suttua ajeltu ja oho, vittu, ei oikein. Palkintojakin on jaeltu ja tässä on mun palkinto tältä päivää. Nyt on jaksanut niinku koko päivän ajaa ja 30 astetta oli 28 astetta ollut lämmintä tänään, niin aika kuihtunut olokin. Mutta ei siinä mitään, saa hyvää ruokaa ja pääsee rentoutumaan. Oliko meillä Jonilla jotta mielipiteitä niinku koko päivästä niinku yhteenvetona silleen? Koko päivästä. Niin yhteenveto. Kunnon hellepäivä ja Kunnon hellepäivä, no niin oli. pyöräytykset siitä ja Sillähän se alkoi. Impulilta ei suostunut Venäjällä homehtunut kiskarengas lähtemään. Se ei oikein irronnut, se on tuolla vielä puoli tuntia väännettiin yhtä rengasta, eikä se irronnut vieläkään. Se oli vähän homehtunut kiinni siihen. Täytyykö se kohta näyttää, mutta onko niinku mielentila niinku tähän iltaan millainen? Tai ylipäänsä koko päivä, että oliko niinku hauska? On kyllä ollut tosi mukava päivä. No niin. Ei ollut jotenkin nälkä, mutta nyt kyllä täytyy vähän rillailla. Aukee se levykin siihen. Kahdella sormella. Lihapiirakka 2 sormella. Kyllä veitsi poikki. No, silleenhän sinne sattuu käymään. Siinä välillä on semmoista, mutta täällä rupeaa karaokekin ole aika räjähti. Joni piirti myös liveryn tohon mulle autoon. Siinä tuli vähän tuosta salamaieliäkin. Siis tommoset salavakuvioa ja vähän liekkiä tohon ja ei marjamehuja ja näin. Jonkun verran on tullut huuotettua, että vähän violettia ja kultaa tohon putkeen tullut. Onko DP ottanut jo lämpöä? On se ottanut. Screameritkin. Täällä oli... Oi, DP alkaa näyttää aika kivan näköiseltä. Katsopa toista välistä. No, sehän sopii tähän konehuoneen väreihin pikkuhiljaa. Niin, siellä on vähän kultaista. Tuolta alalta nuo screamerit ottanut vähän sinertävyyttä, mutta kyllä sitä rajoittimella tuli aika paljon huuotettua tääkin päivä. Varmaan noista Aakisten videoista saa sitten selvä. Huutissa rajoitin, mutta huomenna pitäisi tehdä rengashommia, jos haluaa ajaa. Ja tuolla on vähän renkaita, mutta vanteelta on kaikki poltettu ja polttoaine rupeaa olemaan tosi vähissä. Että täällä oli tosiaan tää Impulin vanteella, niin tätä me varmaan puoli tuntia koitettiin vääntää tästä irti, mutta ei se vittu, se ei tuu millään sitä täytyy kotona sitten varmaan rälläkö helvettiin tuosta. Tuo rengas, kun ei jaksa tuossa koneessa vääntää, kun ei se tuu millään sitä irti, niin sit se ei tuu millään sitä irti, niin sillä ei mitään mahaa, mutta täytyy tässä ruoan jälkeen varmaan kahtelee vähän muita autoja ja muuta, kun ei kunnolla vielä käynyt kattelee ja esittelee noita muita vehkeitä tosta. Täytyy nauttia ensin ruoka ja katsoa sitten enempi mitä seuraavaksi. Did you know that Serstankian has a song for this? It's BYOB. Bring your own beers. So open those beers. Now it's sauna time. Big thanks to Menttinen.
No, tässä rupeaa aika alkaa purkaa varikkoa pikkuhiljaa sunnuntaina. Nyt on sunnuntai siis ja kello 4, eli 16 päivällä. Ja pikkuhiljaa ruveta tätä varikkoa purkaa. Täällä on aika hiljasta meininkiä. Että varikko rupeaa olla suht tyhjä ja ruuatkin on loppu. Ja heikko olo muutenkin, kun on nukkunut 10 tuntia koko 4 päivän aikana. Ja pitäis lähteä tonne kotiin päin Jyväskylään sitten vetämään tästä. Ja ajot alkaa olla tältä viikonlopulta tässä, mutta olipahan tosiaan kiva viikonloppu taas. Ei siinä mitään. Tosi hauskaa oli. Radalla on hiljasta ja vehkeet käy ainoastaan trailereiden päälle. Ja trailerin nostovaiheessa siis, että muuten ei vehkeet enää soi oikein tuolla. Että ruotsalaiset lähti kotiin ja suuri osa on muutenkin lähtenyt kotiin. Niitä lähtee kavi kotiin ja sellaista. Joo, täytyy ruveta varikkoa purkamaan tuosta. Down the rabbit hole again, and as I fall I can feel the pain. You can't tell me where to go, so I don't know, I just go with the flow. I go with the flow. I'm falling up, I'm falling down, from the sky and from the ground. Up above just like below, and I don't know where I should go. I'm out of love, but I guess I deserved it. Trying to hide, to pass you by. I'm getting down, I'm feeling fine. I'm light as air, no one can reach me. Lost in a dream, lost in between. Let's keep on flying, let's keep on breathing.
falling up, I'm falling down from the sky and from Joo, sinne lähti just Hollannin ukot menemään ja me ollaan nyt sitten niinku viimeisiä virallisesti täällä Pesämäellä ja tuli vähän ajettua sitten. Niin. Mä oletin, että tuo auto ei kestäisi 2 kierrosta enempää, mutta mä oon nyt loppujen lopuksi viimeinen, joka lähtee tältä paikan päältä. Kello on nyt 7:30 illalla. Siinä on yhdistelmä nyt valmiina ja kamat vihdoinkin kasassa, niin pitäisi lähteä tonne kotiin päin selviämään, että jos joskus sinne asti pääsis sitten. Ja sitten olisi reissu aika hyvin onnistunut, jos sitten kotiin selviää ilman ongelmia. Vähän alkaa kuihtunut olo olemaan, mutta tosi hyvä keli on ollut viikonloppu ja tosi kuuma ja kaikkea, mutta mieluummin se, että hyvä keli, kun sataa. Eihän se varmaan auta kuin hyvästellä sitten. Toivottavasti seuraavana vuonna uudestaan pääsee. Se on lähettävä kotiin päin sitten. Like a broken soul in a wonderland without angels. Joo, nyt on Matsurilta selvitty kotiin ja vihdoinkin. Mielellään olisin siellä kauemminkin, se on sen verran hauskaa hommaa ja siistiä touhua. Hauskaa hommaa, siistiä touhua, no mutta kuitenkin mieluista hommaa, mutta on se aika raskastakin touhua. Nyt on auto saatu purettua halliin ja romut halliin. On kyllä vielä kaikki ihan sekaisin täällä, kun on vaan heitetty tänne kamat ja auton sisälle äkkiä, että pääsee nukkumaan. Ja on vähän univelkoja koitettu poistaa tuossa viime yönä. Ja nyt tulin takaisin tänne hallille sitten katselemaan ja taas ruveta siivoille tavaroita paikalleen. Ja meinasin myös auton tuosta pesasta, kun se jäi aika likaiseksi tuosta viikonlopun jäljiltä. Ihme kyllä. Varmaan ensimmäinen kerta, tai itse asiassa oikeasti onkin ensimmäinen kerta ikinä, kun en ajanut pihalle autolla. Vaikka oli vielä tämä auto tämmönen, että oli paljon huonompi loppujen lopuksi ajaa kuin Chaseri, kun alustalle ei tehty mitään ja näin. Mutta ja eniten varmaan tuli ajoakin, mutta silti aika outona pidän sitä, että en kertaakaan lentänyt pihalle niin vaikka ajankin yllättävän kovaa kyytiä tuolla Pesämäellä, mutta pakoputket otti vähän lämpöä, se kävi vissiin aika kuumana nuo vehkeet ja täällä on vähän tämmöstä pieni määrä tämmöstä rengasmujua näköjään jäänyt tänne. Aikamoinen matto jäänyt tonne rengasta. Täytyypä säästä pois ja siivoilla muutenkin hallia. Mutta ihme kyllä, vehkeet jää ehjäksi. Ulkopuolisinkin jää ehjäksi, kun on ajettu pihalle. Tekniikka toimii, kytkin vähän pitää outoja ääniä, että saattaa olla, että se joutuu talven aikana katsoa tuon laatikon pois ja tutkia, että mitä siellä on tapahtunut. Mutta perä on yhtä väliä myöskin kuin ennenkin, mutta se nyt on tuntui kestävän ja rupesi vähän vuotaa öljyäkin, mutta täytyy se ehkä puottaa pois ja katsoa talvella, että mitä sille sitten tehdään. Mutta muuten ainakin vehkeet tuntui pelaavan ja tosi hauska viikonloppu oli onneksi. Onneksi kävi näin eikä sitten hajonnut, vaikka vähän näin pelottikin. Ilmeisesti ihan hyvän tekniikan kun tuli tehtyä, kun suoriltaan toimi noinkin hyvin, että ei ollut mitään ongelmaa. Ilmeisesti siitä jotakin on hyötyä, että tekee liian tarkkaan, kun se että heittelee vaan suunnilleen osat paikalleen. Ja ajan käytölle oli jotain vastinettakin, että teki tarkasti tuon homman. Mutta joo, saa nähdä, että minkälainen video tästä nyt sitten tulee. Ainakin tällä kertaa pitäisi saada jotakin ajamistakin tuohon videolle kerrankin. Että aina on ollut vaan tähän mennessä vaan rakentamista, mutta silloin ehkä syynsäkin, koska ei ole tuo auto ollut vielä valmiina. Ja nyt sillä sitten oikeasti päästy ajamaan. Ja saa nähdä tosiaan, että minkälainen video tulee, kun sieltä jäi välillä vähän kuvaamatta, että silloin tänään tuli vaan kuvattua, koska siinä oli syytä, että siellä oli yksi aika kiire myöskin. Toinen oli sitten se, että siellä tuuli aika paljon koko ajan. Siellä aavikolla oli paljon meteliä, niin se oli tosi vaikea kuvata silleen tämmöstä, missä selostaa sitten asioita. Ja että enemmänkin tuli kuvattua vaan semmoista ajopätkää ja muuten vaan kuvailua, että kun semmoista asioiden esittelyä ja läpikäymistä. Mutta sitähän nyt näillä mun videoilla on ollut todennäköisesti ihan tarpeeksi jo, että eiköhän siitä ihan ok video tuu. Mutta joo, kuuma oli tosiaan, että 30 astetta auringonpaasteessa ja vieläkin on samanlainen keli, niin saisi mun puolesta kyllä vähän rauhoittaa tuo lämpötila jo pikkuhiljaa, mutta onpahan nyt ainakin lämmin sitten, siitä ei ainakaan ole puhuttaa. Se jää nähtäväksi, että millainen video meille tulee tästä, mutta se mitä en mä saa puhua suorin kieltä, niin, mutta seuraavassa videossa sitten todennäköisesti mä lähden tuonne Latviaan, käyn siellä vähän katsomaan Driftmastersia ja riehumassa siellä päin maailmaa taas. Se on semmonen perinteinen kerran vuodessa reissu, niin
Täytyy siitä varmaan jonkunnäköinen video saa aikaisemmin, kun tietää vähän nyt, että miten sillä toimitaan, mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja kiitos jos jaksoit katsoa tänne asti ja toivottavasti oli tällä kertaa nyt sitten vähän erilainen meininki tuossa videolla ja mielenkiintoisempi aihe sitten, tai sama aihe, mutta mielenkiintoisempi video. Mutta me nähdään sitten ensi videon parissa, että eihän siinä muuta kuin sitten seuraavaan videoon ja morjes! It's a picture in my head, and I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Take me back to the planet where you and I are still meant to be. 'Cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you don't wake up next to me. Yeah, I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete.